No niin, tässä tulee nyt jonkun sortin unboxaus ja arvostelu tämmöisistä kuulokkeista kuin Avei ESGU 5 tämän näköisessä paketissa. Ja tosiaan ei maksa kun ihan jotain vitosen tai vastaavaa. Nämä on niin todella edulliset, mutta mä oon näistä hyvää lukenut netistä. Pitäisi olla ihan fiksut kuulokkeet hintaansa nähden. Katsotaan, saadaan me tätä auki. Jonkun näköinen manuaali, lappunen. Sitten nämä erilaiset erikokoiset, eli pikkuset ja isommat tulpat, ja sitten on vielä tälle johdolle tää Klipsutin ihan mukava lisä. Nämähän onkin pakattu tälleen oikein nätisti. Tää on vaan tämmönen. Muuta täällä ei ollut. Tässä on tosiaan tämmönen sliivattu johto. Tässä on tää tämmönen punos pinnassa. Ja nää on ihan puuta. Nää kotelot näillä napeilla. Tämän näköiset. Ihan fiksun oloiset. Fiksun oloset muuten. Tuossa on vaan toi jaettu. No, joo. Eipä tässä muuta. Tähän väliin katkaisen ja tehdään testi. Joo. No niin. Hetken aikaa niitä tuossa nyt kuunneltua, niin voisin sanoa, että ovat erittäin hyvinkin hintansa väärti. Ja tosiaan niin mä pistin näihin nämä pienemmät tulpat, koska ne mediumit oli aika isot mun korviin ainakin. Mutta nämä on ihan perus helppo vaihtaa silleen kuin muissakin kuulokkeissa. Tää on vaan semmonen tämmönen sovite. Sitten työnnetään tähän. Sen no, menihän se. Paikalleen saaminen saattaa olla vähän heikkoa, mutta se on jämpti. Se ainakin pysyy siinä, että se jää sitten korvan sisään. Semmoisen vitsin mä näistä kuulin, että kun lueskelin netissä näistä, niin tämän metallin ja tämän puukotelo, tämän kuoren reuna, että tämä olisi vaan jämptisovitus, tätä on prässätty tänne. Tätä saattaa irrota, jollain oli ainakin irronnut, mutta se nyt on helposti korjattavissa. Jos mulla käy niin mä vedän tänne liiman väliin ja pistän tämän kiinni, niin ei varmasti irtoa enää. Mutta sitten äänestä. Tämä paketti kertoo, että Super Bass, mutta ei kannata siihen uskoa ihan täysin. Siis toistaa bassoa erittäin hyvin. Sanoisinko, että se on jotain niin kuin semmosen ei se niin kuin mutanen ole, mutta se ei ole ihan semmoinen niin kuin napakan tarkka, mutta se ei ole semmoinen mumiseva ylikorostettu hömpötys, jumputuspassokaan kuitenkaan. Ja se oli yllättävän miellyttävä.
niin kuin pitemmällä ajallakaan, niin ei tule pää kipeäksi. Ja 1,2 metriä ilmeisestikin naptaisi näistä napeista tonne kuulokkeesta itsestään niin liittimeen asti mitattuna. Tuossa kun äkkiä katsoin, niin suunnilleen se on jotain, pitää aika hyvin paikkaansa. Ja toi toistoalue nyt voi olla höpöä, niin kuin se on vähän kalliimmissakin. En nyt tuosta 12 Hz, että tuommoista kukaan voisi kuullakaan. 20-20kin riittäisi 20-20 000. Mutta tosiaan herkkyys 106, sen kyllä huomasin, että ne on aika herkät. Näitä ei tarvi hirveästi luukuttaa, niin nämä kyllä soi ihan nätisti. 16 ohmiset, sekin auttaa siihen, kun tuo impedanssi ei kovin korkea. No, tuo tehon kestolla nyt on mitään merkitystä. Se on tosiaan 10 millinen elementti, se on ihan kiitettävän kokoinen, jo sen kyllä huomasi, että kun sit pisti vähän kovemmalle, niin se kyllä aiheutti sen, että päässä kyllä sitten tosissaan soi, eikä meinannut. Keskialuekin niissä oli yllättävän hyvä, siis kun piti semmoisella järkevällä äänentasolla, ne ei kääntynyt ihan perkeleen kovalle, niin ne oli oikein hyvä. Pahoittelen. Tämmönen leikkauspuhelin, huitasin sinne pöydälle. Niin, oikein hyvät. Hintaansa nähden. Nehän tosiaan ei niin kuin maksa juuri mitään. Pistän linkin tuohon kuvaukseen sitten vielä. Suunnilleen jotain 5. Ja tää kortti, mikä tuossa aikaisemmin oli, mikä mä sanoin, että tää on ohje, niin tää oli takuulappunen. Tommonen, millä ei tee yhtään mitään. Ne on niin halvat, ettei noita kukaan lähettele mihinkään Kiinaan enää uudestaan. Joo, semmoset kuulokkeet. Toivottavasti tästä nyt se joku vaikka harkittee näitä, niin selkeytti ostopäätöksiä.